Terve, Hessu. Piti tulla pitkästä aikaa poikkeamaan täällä kuppilassa. Mitäpä miehen rauhaan kuuluu? No niin, täältä otetaan kuppi kahvia ja istahdetaan pöytään. Kuule, tässähän on semmoinen hauska juttu, kun ihan viikko sitten, mä kun tuossa aina työmatkoilla kuuntelen podcasteja, niin siinä oli kaveri sitten, joka aloitti puheenvuoronsa näissä TED Talkissa, pätkissä, niin kuuletteko? Kuuletteko te temon? Niin kuuletteko te temon hiljaisuuden? Pisti vähän hymyilyttämään, nimittäin pari viikkoa aikaisemmin niin olin tässä sitten uusinut kalustoa. Mutta palataan hetkeksi vielä tuohon aiheeseen, mitä kaveri tuossa toimitti. Niin tänä päivänä melusaastetta on tavattoman paljon ja sillä on sitten osoitettu myös sitten, että ihmiset on ärtyneempiä ja kiukkusempia ja väsyneempiä ja häiritsee unta ja. No, kaikenlaisia asioita asiasta on nyt sitten niin kuin osoitettu ja säkin Hessu varmaan muistat sen, kun Nokia-merkkinen putiikki teki semmoiset niin kuin valtavat kuulokkeet, jossa oli muistaakseni, mitä oliko niissä nyt 8 vai 16 mikrofonia, 8 niitä taisi olla ja sillä tavalla, että se kuunteli ympäristöänsä ja sitten aiheutti sitten semmoisen vastavaiheisen kuuloelämyksen sillä tavalla, että tuloksena oli pelkkää hiljaisuutta ja sitten sai näin keskittyä siihen varsinaiseen asiaan, mitä halusi kuulokkeella kuunnella. No tämmöisethän minulla vieläkin on ja on niin jopa käytössä ja ne on käytössä kovasti kuluneetkin toki, että niitä nyt sitten piti vähän lähteä niin kuin uusimaan ja ehkä ajanmukaistamaan, olihan ne jo 10 vuotta vanhat. Aina silloin tällöin tietysti tulee telkkariinkin vilikastua, vaikka on kauheasti mainostettu erään putiikin valtavia kuulokkeita niin, että ympäristö häviää täysin totaalisesti siitä niin kuin kuuloaistimuksesta ja voi keskittyä sitten siihen omaan asiaansa sitten täysillä keskellä hälinää. Ajatus on hirveän hyvä ja toteutuskin varmaan on ihan niin kuin teknisesti toteutettavissa. Eihän tämä ole sinänsä mikään uusi ilmiö, tämmöinen niin kuin ääntä ja melua vaimentavat vehkeet. No joo, siitäpä sitten taas niin tuli ajatusta, että josko tosiaan omaa kalustoa vähän uusisin ja lähdin sitten asiaa tutkimaan, että joo, kyllä 350-400 euroa, ai. Köyhän miehen tyhjä lompakko, niin mikä tahansa tietysti tuntuu kalliilta, jos on vähän rahaa. Mutta kuulohan on semmoinen hauska otus, että se on vähän niin kuin näkökin, että jos sen kerran menettää, niin se on sitten menetetty, sitä ei takaisin saa. Kuulovauriot on yksi semmoinen juttu, että niitä kuulosuojaimia tietysti suositellaan sitten vähän joka paikassa. Ja niissäkin vehkeissä on niitä kuulevia kuulosuojaimia, niin kuten tuolla ampumaradoilla. Internetti on hyvä paikka. Sillä tavalla, että siellä voi verrata asioita ja vähän kuunnella muiden mielipiteitä ja katsella ja tutustua ja tupsuttaa monellakin tavalla. Tietysti siellä on sitä niin sanottua disinformaatiota myös sitä, joka ei välttämättä pidä paikkansa, taikka siellä voi olla myös sitä informaatiota, joka on niin sanotusti propagandaa, eli siellä on sitten myyjätaho mahdollisesti tehnyt jotakin sitten tämmöisiä suuria juttuja. No sitten on tietysti nämä mainokset myös. Kuka uskoo mitäkin. Niinpä minä sitten tutustuin asiaan ja sitten hain tämän kovasti suosituksi tulleen mainostetun tuotteen sieltä esille ja sitten hain vähän sitten vertailuksi myös sitä, sitten niin kuin sitä kokemusta, mitä ihmisillä on asian tiimoilta ollut. Ja kappas vaan, siellä sanottiin, että kyllä tuote on hyvä, se on loistava, se on hyvä, se on mukava, hieno, komea, mutta sitten sille oli myös rinnalle sitten asettautunut toinen valmistaja ja suositusten jälkeen päädyin, että no tämä se täytyy nyt sitten olla, että tähän minä päädyn. Mutta en tilannut sitä vielä, vaan halusin ihan oikeasti tehdä vielä sitten semmoisen käpistelytestin, eli saada sen kouraan ja tässä tapauksessa päähäni sitten tämän tuotteen ja sitä myötä tein sitten sen valinnan. Ja reissuillani tässä sitten aina kun välillä joutuu vähän liikahtelemaankin useita satoja, jopa tuhansia kilometrejä, niin
tein hankintareissun myös ja kävin putiikissa, jossa näitä tuotteita oli sitten loistavasti rinnakkain valittavana. Oli halvempaa 5-60 ja oli sitten toinen ääripää oli sitten jo kirvelevä 1 000 euron tuotteita, mutta jotakin sieltä ja väliltä piti löytää kuitenkin sitten. Että tuotteen pitää niin kuin istua päähän. Sen kanssa voi saattaa joutua istumaan jopa työpäivällisenä. Sen täytyy olla kohtuullisen mukava ja se pitää niin kuin toimia sellainen niin sanotusti kuin junanvessa. Sitten kun otetaan nämä suositukset huomioon, mitä muut ovat kertoneet meille, niin sieltä sitten valikoituu pari sitten niin sanottu käpistelytestiin. Ja molemmat tuotteet teki kyllä oikeastaan sen, mitä ne pitikin. Se hävittivät niin sanotusti ulkomaailman konsana. Ei se siitä mikään hävinnyt, kyllä ne pysyi niin kuin näkökentässä, mutta kuuloelämysympäristöstä oli kyllä, se lähestulkoon hävisi konsana. Päädyin kyllä sitten ihan omalla kokemuksella siihen toiseen tuotteeseen, jota olin sitten vertailukippoon laittanut. Jotenka voittajaksi, tai sanotaanko näin, minun valinnaksi asettautui Sonyn melua vaimentavat langattomat stereokuulokkeet ja tyyppimerkinnällä tämä on tämmöinen kuin Viski Heikki 1000X ja M3. Ja tästähän on aikaisemmin kaksi aikaisempaa mallia tästä kyseisestä tuotteesta ollut ja tämä on nyt tämä viimeisin ja tämä on jotakin palkintojakin viime vuoden puolella saanut. Sen käyttömukavuus, sen päähän istuvuus, ainakin minulle, oli huomattavasti paljon mukavampi ja paremman tuntuinen kuin se kilpaileva tuote siinä sitten, jotenka tässä kohtaa täytyy myös sitten sanoa myös, että en ole saanut minkään sortisia provisioita enkä muitakaan niin kuin kytköksiä tämän tuotteen kehumiseen, vaan että haluan nyt kertoa tässä omia kokemuksiani asiasta. Pikkusen noista teknisistä tiedoista pitää mainita, että nykyään melkein joka vehkeessä niin on litium-akku. Ja tämän akun kesto luvataan niin kuin parhaimmillaan 38 tuntia kestävän tässä langattomassa moodissansa. Mutta minimissään kuitenkin ympäristön äänet on suodatettu pois, niin minimissään 22 tuntia tällä yhdellä latauksella pitäisi kuulokkeiden toimia. No se sitten jää nähtäväksi, mitenkä tämä nyt sitten toimiikaan. Mutta se, että vähän kytkeytyy näppärästi meikäläisen puhelimeen, joka nyt sattuu olemaan 5, iPhone SE, kun edellinen 5 niin kesti 5 vuotta ja sitten piti ruveta vaihtamaan akkua, ei siinä muuta vikaa ollut, niin päädyin sitten samankokoiseen luuriin sitten tämmöiseen tuoreempaan luuriin. Siihen löytyy appi. Eli siis tämä applikaatio löytyi sitten puhelimeen myös, ja sieltä käsin niin on aika näppärästi pystynyt kuulokkeen toimintoja myös sitten säätämään. Luurien käyttöjärjestelmän päivitys onnistuu sieltä niin, että se puhuu minulle sitten tarvittaessa myös suomen kielellä. Ja se, että aika hauskoja ominaisuuksia tässä on sillä tavalla, että kun olen paikalla, niin voin häivyttää täysin kaiken niin kuin ympäristöstä olevan älyäänen. En kuule sieltä puheäänettä läpi, tai saatan säätää sen sillä tavalla, että kuulen puheäänen ympäristössä, mutta muut semmoiset hälyäänet ja kohinat ja pihinät ja suhinat häviää sitten pois. Sillä tavalla, kun puhelimen kanssa käyttää tätä langattomasti tai langallisesti ihan kummin vaan, niin tässähän on semmoinen hauska ominaisuus, että mun nopeudesta riippuu, minkälaisen asetuksen tämä kuulokkeet sitten pistää päälle, ja sen mukaan sitten vähän säätää myös sitä, että kuinka paljon mä kuulen niin kuin ulkopuolelta asioita. No mikä se idea siinä sitten on, että pitää kuulokkeet, joka itsessään jo vaimentaa, niin kuin suodattaa sitten ulkoa tulevan äänen pois, niin minkä takia sitten pitää olla vielä paremmin näin hiljaisuudessa? No, hiljaisuudessa, kun voi kuulla nuppineulankin putoavan pitkänkin matkan päästä. Toisin sanoen, sitten kuulokkeissa ei tarvitse olla kovin kovaa äänenpainetta sille kun sitten esimerkiksi podcasteja, kun niitä kuuntelee, jälkituotantoa tekee, leikkaa kuuntelee musiikkia tai haluaa keskittyä iltamyöhällä esimerkiksi television tarjontaan, niin sopivan kokoinen ääni kuulokkeisiin ilman että särkee omat korvansa on varsin merkityksellinen. Painaa 255 grammaa, 4 kilo. No joo. Mutta se, että muotoilulla tässä on kyllä tehty sillä tavalla, että ei tunnu päässä.
ei tunnu raskaalta, eikä tunnu sillä tavalla, että painaisi jotenkin. Ja varaosiakin tuntui olevan tarjolla, eli saa pehmusteita uusia. Mutta tämä toimii myös sitten näppärästi myös Bluetooth-puhelimena. Toimii Sirit ja kaikki muut, ja ei ainakaan puhelun vastaanottava puoli, ei ole kukaan valittanut, että ääni olisi jotenkin outo tai kaukainen, että vissiinkin toimii. Latausliitäntä on nykymuotoisesti uusimman standardin mukaan USB-C, jotenka liittimiä ja sähköä tälle pitäisi sitten löytyä niin kuin likipitään joka paikasta. Tämmöinen pieni johdonpätkä tuli mukana, ja samoin myös sitten se, että saan perinteisen 3,5 millin plugin saa myös sitten liitettyä sitten vanhoihin stereoihin, vaikka tällä tavalla niin eivät jää sitten täysin käyttämättä tämäkään ominaisuus, ja tuolloinkin voidaan käyttää tätä ulkopuolista äänien vaimentavaa ominaisuutta näppärästi hyväksi. Eli tuotehan oli Sony melua vaimentavat langattomat stereokuulokkeet mallimerkinnältään Viski Heikki 1000X ja siitä versio 3. No, hinta oli se, mikä sitten kaupassa oli, että sitä ei paljon siellä voinut tingata, mutta arvokkaitahan nämä on, mutta jos ne kestää yhtä kauan kuin edelliset 10 vuotta edelleen käytössä olevat, niin eihän vuoden päälle sitten paljon hintaa sitten tulekaan. Mutta mikä sen tärkeämpää, säilytetty kuulo on sitten se paljon arvokkaampi kuulo. Mutta tässä vaiheessa kuppi on tyhjä. Kiitoksia Hessulle kahvista, pakkelsi oli loistavaa ja tapellaanhan tuonnempana. Ei kun moi!